No niin, ja morjesta vaan kaikille. Tänään me katsotaan uutta. Pidetään tässä videossa. Päätä kerran FIFA 22. Ja tänään me tullaan pelaamaan Rivalsia. Ja tänään me hankitaan myös ensimmäinen ikoni. Tää ei ole mikään semmonen ikoni, että mä tuun varmaan käyttämään tätä kahden usein. Tai tuu edes käyttämään tätä varmaan myyntämässä niinku jälkeen. Mutta tänään mä testaan tosiaan mun ensimmäistä ikonia tässä FIFassa. Ja totta kai se on pakko olla suomalainen, eli Litmanen. Ainoa Litmanen, minkä me saadaan ostettua, niin se on toi huonoin 85 rating Litmanen, mutta jos täällä olisi parempi pace, niin tää ei oikeesti olisi paha kortti, joten tää voisi toimia esimerkiksi just Caminä. Tää on varmaan parempi kuin Joao Felix, joten tää on oikeesti upgrade kyllä sinne. Plus jos tää ei toimi, niin mä myyn tää sitten vaan, ei siinä mitään. Ostaa tää 132 tonnia. Saattaa olla ehkä liian kallis tai liian halpa, mut siis liian kallis saattaa olla, että kuka ostaa oikeesti tän pelaajan. En tiedä, mut mä ostan tää kumminkin. Koska miksei. Joten siinä tosiaan lähti se kaikki rahat melkeinpä. Eli Litmanen on nyt meidän tiimissä, tai siis klubissa, ja tänään me tosiaan testataan sitä. Eli Joao Felixin tilanne, se menee aika täydellisesti. Jos katsotaan statsia, mä haluan vertaa vähän statsia, niin Joao Felix on kyllä nopeampi. Se on ihan selkeä, mutta niin, en tiedä kyllä. Mutta tää oli pakko vähän testata tää, missä mun ikoni on. Missä on mun Litmanen. Ah, siinä, no niin. Eli tosiaan Litmanen, se on aika hidas, mutta muuten siinä ei ole mitään huonoa. Okei, se on kyllä huonompi kuin tämä Joao Felix. No, joo, se on kyllä huonompi. Ei se mitään, koska mä haluan testata tätä ja nyt katsoa tämän, mun kertoo muun mielipiteen. Jos Litmanen ei toimi, niin kyllä mä sitten voin vaihtaa sen vaan pois ja myydä sen eteenpäin, mutta ei voi tietää, jos tää toimikin tosi hyvin. Sitten pistää vielä tommonen joku, toi. Piti pistää joku, mikä tää on, joku kemististaili. No täällä ei mulla tätä kyllä Shadowia, joka ei Shadowia, mutta joku joka nostaisi pacea ja sitten no Haafki olisi ehkä paras näistä. Joo, ota Haafki. Otetaan tästä Haafki. Ja tosiaan tänään me tosiaan testataan tätä Litmasta, tämän idean kokonaan se. Tiimi ei ole oikeastaan mitenkään muuttunut. Mutta tietenkin olisi ollut rahaa, jos mä en olisi ostaa tätä Litmasta, niin mulla olisi ollut rahaa muuttaa sitä tiimiä, joten jos me toinen ei toimi, niin mä vaan myyn sen. Myyn sitä toi Litma sen tämän, matsin jälkeen, niin. Mutta kuitenkin pitää sitä testata aina, suomalaista Litmasta, koska ikinä voi tietää, kyllä tietenkin on sama kortti totta kai, mutta siinä on se vaan, että se voi kumminkin olla ihan ok-kortti. Ja periaatteessa voisi myös säästää toi ja tehdä vaikka tommosen parhain Suomi-tiimin. Siinä olisi Lukas Radetskin 85 korttia ja Teemu Pukki. Haluatko Teemu Pukille vielä mitään informia, niin se olisi ihan mukava saada semmonenkin. Mutta se menisi nimittäin hyökkäyksen aika nätisti, jos siis olisi hyvä kortti. Tällä hetkellä siis meni hyvin. Mutta mulla annettekin joku semmonen mä striimasin eilen, niin annettiin ihan hyvä idea, että voisin tehdä semmosen Pukin ympärille oman tiimin. Niin se voisi tehdä vaikka esimerkiksi huomenna tai jopa tänään. Se saattaa olla, saattaa tehdä 2 päivässä, mutta tänään on voi olla vähän vaikeampaa tehdä, mutta ainakin huomenna ehkä. Mutta se nyt täällä tosiaan vastustaja, ja lähdetään katsoa, mikä näköinen tiimi tällä vastaajalla löytyy. Jos täältä haluaisi vaan painaa X:ään, niin kiitos. Ja tosiaan nyt Litmanen ja Radetski, 2 suomalaista. 2 isoin, mulla kyllä voisi ottaa myös 85 rating Radetski, mutta 2 isoita ratingia Suomesta. Mutta täällä on Diaz, Muriel, Bergwijn, Getson, Fernandes, Grimaldo, Verissimo, Manolas. Kaikkea mä en tätkään muistanut, että kaikkia. No. Ei, älä mene sisälle, ei. Totta kai se menee sisälle. Missä Litmanen siinä? No, tää Litmanen ei se niinku tunnu huonommalta kortilta, mutta no en mä kyllä tiedä, onko se mikään paraskaan. Se on kyllä oikeastaan varmaan huonompi kuin se Joao Felix. Se oli vain 2 statsia parempaa kuin Joao Felixillä. Ja muuten paljon huonommat statsit muuten, niin en kyllä tiedä, kumpi on oikeesti loppujen lopuksi parempi. Kyllä mä haluaisin vaan tehdä videon tästä, että hankin ikonin, tai ehkä mä veikkaan tänään hankin Litmasen. Ostin Litmasen tiimiin, tai tämmöstä. Litti, siitä Sakalle, Tony, Litmanen, ja Litmanen laukkoo, ja se on siellä. Jari Litmanen vetää se yhteen. Totta kai kun hankki ikoni Litmasen, niin totta kai se toimii. Jari Litmanen vetää sen sieltä. Nättiä. Heti saadaan Jarilla maali. Jari Litmanen vetää. Ei tää niinku oikeesti, tää Litmanen ei ole huono. Se ei ole oikeesti huono, mutta jos sillä olisi vaan, no se vaan nopeus olisi niinku parempi. No ehkä Prime Moments olisi sit ihan semi hyvä. Ei mikään paras.
Tässä muuten tulee ihan mieleen semmonen, tota, mullahan oli 2.1. Litmanen, niin tuli kyllä Prime Litmanen, mut kumminkin. Päkkäsin sen sit silloin, niin tota, tulee vähän samat fiilikset mieleen, kun näkee taas Litmasta jälleen kerran. Ja, tai missä on järkeä, ei ainakaan siinä, että se tekee maalin. Ei oo mitään järkeä, kun se tekee maalin. Toi Dias on kyllä näyttää tosi hyvät kortilta. 90 pace, 86 dribbling, 83 shooting, että en ihmettele, että se tiimissä on toi. Okei, okay, no niin nyt please. Vartti aikaa nyt, älä tee sitä maalia. Ei, mitä mä teen? Mitä mä teen? Radetski saa seivattua sen alunperin ekan kerran, mut sit toka kertaa se ei saa matsi, mut en mä usko, että plus aamu. Aika aamulla, kello on 10, mä heräsin varmaan 2 tuntia sitten, niin en kyllä 2 tuntia sitten herännyt kyllä. No kello on 11, niin heräsin tunti sitten. No ei, 5-1. Okei, mä en jaksais, mä liivaan tästä vaan. Sori, mut mä sanoin äsken, että mä liivaan, mut mä en oikeesti jaksa. Mä en oikeesti jaksa vaan ihan oikeesti. 5-1. Vaikka tossa oli vaan 8 minuuttia peliaikaa, niin ei jaksa. Sori, mutta ei jaksa. No tää ei kyllä ollut mikään, tää oli aika farsi tää mun Litmasen testaaminen, mutta no, saatiin nyt ehkä ainakin yksi juttu, että Litmanen teki maali. Sentään saatiin edes yksi maali, että periaatteessa joo, mutta en tiedä, tuleeko pysymään Litmanen tiimissä, en tiedä, mutta mä ainakin vielä yritän pistää sitä siellä tiimissä, mutta jos ei se ihan toimi, niin kyllä mun sit on pakko vaihtaa se sieltä pois. Mutta tota, mä lopetan varmaan tämän videon sitten tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa painaa tykkää, sitä tai kommentoida, ei muuta, näe seuraavan videon parissa, moikka, moi!